Huomenta kaikille. Kello on nyt jotain 11:30. Ja me päästiin vihdoin lähtemään. Meillä kesti jotenkin superkauan. Piazza Flumelle ja mennään taksilla espanjalaisille portaille, koska aina kun lukee jostain jotain turistipaikkoja, niin se on joko Colosseum tai espanjalaiset portaat, niin nyt me mennään sinne. Ja se ei ole edes kaukana, joten yes. Ja täällä paistaa ihanasti aurinko, on ihanan lämmin. Niin kiva kierrellä täällä ja katsoa nähtävyyksiä. Mutta me jatketaan tästä eteenpäin. Ai kaunis toi. Löysimme tiemme espanjalaisille portaille. Ja tää turistien määrä ei ole kiva. Niinku tulee ihan ahistus, kun katsoo tätä. Nyt mä todistan teille, että mä oon koskenut espanjalaisia rappusia kautta portailla. Ei, mä näytin peukku. Nyt olen nähnyt kaksi tärkeintä turistikohdetta Roomassa. Kahden päivän aikana. Hyvä fiilis. Kävimme Sephorassa ja ostin vähän itselleni ja kavereilleni juttuja. No just ihan semmosen pienen. Ja mä sain lahjoja ja kaikkea sieltä mukaan ilmaiseksi. Ja ne, siellä oli ihan sikamyyjiä, ihan sikakuuma, mutta kyllä me pärjättiin. Ja nyt siellä kohti... Oli enemmän myyjiä kuin oli asiat. No älä siis, jokaisessa pisteellä oli ainakin 2-3 myyjää. Mutta nyt nokka kohti toisia kauppoja ja rahankulutusta. Addirittura distrugge. No, non la facciamo lì. Ecco. Voi vedere l'acqua. Me ollaan nyt kierrelty kaikkialla ja käyty syömässä ja löysin jotain mukaan, mutta en onneksi ihan valtavasti, että mahtuu laukunkin kiinni. Mut nyt me mennään tän hirveen turistimassan ohi. Onks tässä joku koulu? Vai joku nunnapaikka? Mut siis me mennään tän hirveen turistilaumanni ohi ja etsitään taksi. Täällä on paljon. Missasköhän me nyt ollaan? Me ollaan nyt chillattu täällä hotellissa. Kello on... Kohta 7. Ja tuota, me lähdetään kohti... Miten me mennään tekee muuten? En mä tiedä. Me mennään ulos, koska... Joo. Ja siis nää tosiaan nää hiukset eivät ole enää liilat, vaan ne ovat turkoosit. Katso vihreät. Mutta on outoa. Mä oon saanut tänään kehuja ihan sikamonelta näistä hiuksista. Et ehkä ne sitten on coolit, en tiedä. Mutta joo, nyt me lähdetään. Koska me ei aiota viettää meidän viimeisiä hetkiä täällä Roomassa, niin meidän huoneessa. Joten let's go. Kun me lähdettiin meidän hotellilta, me ei oikein tiedetty, minne me haluttiin tulla. Niin me vaan katsottiin, että mikä oli lähellä joku iso paikka. Niin tää on joku Vittorio Veneto, joku sinne päin. Niin me tultiin tänne, tää on joku iso tämmönen katu. Täällä on näitä kauppoja ja kaikkea, mutta... Me vähän katellaan. Pitää vähän niinku kierrellä täällä, koska tää on viimeinen ilta täällä. Uskokaa tai älkää, mutta me ollaan taas syömässä. Ja nyt täällä on testissä La Scala Ristorante Pizzeria. Ja aiomme testata tänään jotain muutakin kuin pizzaa. Tai pastaa. Pastaa, ei oo pizzaa tai pastaa. Mä en oikein tiedä mitä se on, mutta jotain. Tänään testaamme jotain pihviä vihreällä pippurikastikkeella. Mulla ei mitään hajua, mitä tämä on, mutta... Tai on silleen, mutta niinku mitä helvettiä. Mä kerkäsin jo aloittamaan, mutta siis jotain tämmöstä. Ja tää on oikeesti aika hyvää, mutta siis kattokaa tätä veren määrää. Nyt kaikki vegaanit huutaa ja kiljuu. Kävimme siellä ravintolassa ja voi sanoa, että me ollaan kattavis. Se liha, me puolet oli läskiä, sitä ei pystynyt syömään. Sitten...
Mitäs muuta? No se ilma. Itse soosi tai kastike oli todella löysä. Niin, se oli semmoista. Se oli ihan vettä. No joo, ja sitten tota... Mä unohdin, mitä mun piti sanoa. Ja sit me tilattiin perunoita, niitä oli tosi vähän ja kaikkea. Ei vaan ollut hyvä. En tykännyt. No joo, mä en tiedä, mikä toi käsimerkki sit oli, mutta... Mä haluttais löytää supermarketta, joku marketti. Saada karkkia vähän, mutta tota... Olisiko tuolla alhaalla? Käydään kattoo, täällä joku metro. Kuvaa nyt sinne alas. Hei, kello on jotain 12 yöllä. Me ollaan tehty kaikki iltajutut ja pitäisi alkaa nukkumaan, että jaksaa huomenna. Mä kävin suihkussa ja kattokaa mun hiuksia. Ne on vihreät ja turkoosit. Mä en tiedä, mistä se johtuu. Varmaan tosta vedestä. Mä oikeesti tykkään tästä. Ja huomenna mä suoristan mun hiukset, niin sit me nähdään niinku oikeesti, että minkä värinen tää on. Aika hauska ja hyvin outo, että liilasta tulee tämän värinen, mutta... Tässä oli tän päivän vlogi. Moi moi! Huomenta kaikille. Tänään... Apu mun ääni. Tänään on sunnuntai ja tänään on viimeinen päivä täällä. Me lähdetään kotiin. Mutta kello on 9:30 ja meillä on toi ruokailu kestää vielä tunnin, mutta mun pitää vielä laittaa vaatteet ja hiukset. Tai ne hiukset mä laitan vaan kiinni, mutta mulla menee kumminkin tässä aikaa, niin mennään taas syömään. Sama aamupala. Sillä ajalla, kun mun kamera oli laturissa, mä meikkasin, laitan hiukset ja pakkasin ja... Siellä on kova meno. Mut siis kattokaa näitä hiuksia. Nää oli niinku liilat ennen kuin mä lähdin tänne. Nyt nää on tämmöset harmaa, turkoosi, vihreä, liila, ruskeet. Mutta nytten olis huoneen luovutus ja lähtökohti terminiä. Mennään juna-asemalle vähän shoppailee. Mä en kyllä varmaan mitään hirveästi osta, mutta mennään nyt kumminkin sinne. Tuhlaamaan aikaa ja sitten lähdetään junalla kohti lentokenttää ja siitä se seikkailu taas alkaa. Me ollaan nyt ostettu junaliput ja me odotetaan täällä jotain 20 minuuttia. En tiedä mitä tapahtuu, mutta toivottavasti päättyy hyvin. Sopratassa fino a un importo di 200 euro nelle regioni dove prevista o di importo. Siis mä oon niin onnellinen. Mä sain meille tilattua, tai siis me tehtiin check-in mun englannin taidoilla. Ja näitä, täällä on meidän liput. Ja me ollaan tosiaan nyt siis lentokentällä, tultiin junalla. Ja nyt me tultiin tänne vähän ajoissa, koska me ei jaksettu olla siellä Roomassa siellä ihmisten jaloissa, joten me tultiin lentokentälle. Ja montas tuntia meillä on aikaa? 4 tuntia. Mitäs tehdään? Mennään syömään. Okei, okay, me mennään syömään, niin sitten tehdään jotain. Meillä on vielä 3 tuntia tässä aikaa odottaa lentokoneella. Tässä on mun kenkiä pois. Oh my god, kato mun sukkia. Kello on jotain 8 ja me aletaan laskeutumaan Frankfurtiin. Ja sieltä me vaihdetaan sitten nopeasti konetta ja lennetään Suomeen! Tässä on kuva just ennen kuin me lähdettiin tänne matkalle. Ja kattokaa mun hiuksia, noin ihan kunnolla tommoset liilat. Ja täältä mun hiukset näyttää nyt.
niin me selvisimme matkasta ilman mitään vammoja. Nyt kohti kotia ja nukkumaan. Kello on 12:45 yöllä Suomen aikaa. Ja nyt meidän pitää löytää ulos täältä ja taksi ja sitten nukkumaan kotiin. Ihanaa jotenkin olla kotona, vaikka mä oonkin ollut vaan 4 päivää pois. Mutta silti koti ikävä. Nyt tää My Week on ohi. Kommentoi tonne alas, mitkä osat sä katsoit näistä vai katsoitko kenties kaikki. Mutta hei, kiva kun seurasit tätä mun My Weekia. Ja me nähdään ensi videossa, joka tulee toivottavasti pian. Moi moi! Hey hey, what you know? Who's the fuck in the well? Jos sieltä tulee joku, niin tää on hyvin olo. Tule! Tulisitko jo?